Eli me päätettiin tehdä uusi video. No, ajatus katkos, koska mun ajatukset ei oo yhtään hyviä, mutta tolla on. Joo, toi ihan vitun läppä. Tosiaan ajateltiin, kuvaaks tää vielä? Hyvä. Niin, ajateltiin tehdä tällainen vlogi, siis tää on nyt ensimmäinen vlogi, elikkä se vlogi oli ilmoitusvlogi ja sellainen kanavan aloitusvlogi ja tällainen, mutta tää on nyt se ensimmäinen virallinen vlogi, missä me niinku puhutaan tällaista, että mitä on päivänä tehty ja tällä. Ja sitten vois kuvailla aina, jos jotain ihan vitu eeppistä tapahtuu. Ja kerran päivistäs. Aika vitu tylsää, mut kun mä pistetään sinne mikä mikä vielä. Mikä vittu, JT-vlogi. Niin, JT-vlogi, niin sinne laitetaan sinne channelille sitä mikä tiedotteet, kaikki mitä meidän Skypet on ja YouTube-käyttäjät muut. Niin, me voidaan laittaa, me ei nyt ruveta niitä kertomaan, mutta myöhemmin. Ihana ilta, aurinko, kameran paska, ei näytä niitä säteitä, videokamera näyttäisi, en ole varma siitäkään. Ja sitten varmaan tehdään niitä videon tai niitä subscribe-spesiaaleja, niin Jarrokin on paskana tässä, niin entäs toinen? Joo, tää on jo. Niin subscribe-spesiaaleja, eli 100 tulee jotain kivaa ja sitten 1000, ei kun 500 ja sitten 1000 ja paska. Niin sitten niin edelleen. Olisiko tää tässä tää vlogi? No, pois. Sitten vielä mä voin kertoa. Mä kerron itsestäni, eli vitun kypärä taas, niin että no, tää päivä oli normaali koulupäivä mulle, että vähän eeppinen kyllä tossa illalla, että vähän tuli riehuttua, sanoisiko näin, vähän päristyä, mutta minkäs teet, kun on niin vitun paskan näköisiä jätkiä, mille vois nauraa. Mutta eiköhän tää ois tässä, että eka vlogi, että toivottavasti pidätte. Tilatkaa tonne ylös jonnekin ihan minne vaan. Ja jos tykkäätte, niin peukkua. Ja jos tykkäätte ylipäätään näistä videoista, niin miksei sitten voisi tilata, että näet etusivulla. Mutta onko sulla vielä jotain asiaa? Niin, etit tuolta ylhäältä vois subscribe ja like tuolta alhaalta ja descriptioni, jos on tiedot, niin sieltä voi katsoa kaikki. Kyllä. Eiköhän tää olisi tässä tää vlogi ja kaikille ihmisille näkemiin.